yrittää päätyyn, ei onnistu. Kuparinen kääntää Ässien hyökkäyksen liikkeelle. Sitten ajaa jo Marko Insan, pelaa siihen keskustaan ja aivan loistavaan paikkaan nousee puolustaja. Ja siitä iskee Ässät 1-0 johtoon maalintekijänä Jere Seppälä. Seppälä, joka lauantaina kirjasi tililleen 2 syöttöpistettä, nousee tukemaan tuota hyökkäystä erinomaisesti. Ja siihen myöskin Marko Insamin syöttö tulee. Ja Seppälä iskee Ässät 1-0 johtoon, kun 2:19 on ottelun avauserää pelattu.